No niin, morjesta vaan taas ja tervetuloa uuden Foodraft-jakson pariin. Ja mennään tästä pointsella vaan jälleen kerran. Vieläkään jo twistillä, nimittäin meillä on 4 Foodraftin voitto, mutta nykyään meillä on niin kuin drafti tosi hyvin. Ja viime jaksossa me myöskin päkätti yksi erittäin hyvä pelaaja, jota tsekkaa se myöskin, jos te vielä missannut sen. Koko Foodraft-soittolista on videon kuvauksessa linkattuna. Mutta mennään tästä vaan pointsella ja sitten vaan format ja tästä ykköstarketti samalla. Elikkä tänne meidän formation-valinta on 4-3-1, koska se on tämä video 431.2 tykköä. Se on teidän targetti, pystytkö te siihen katsotaan. Tästä kapteenia sitten vaan, ja okei, okay, nice, tää on kyllä kova. Tää on kyllä todella kova, tää Festival of Football 9-4 Pogba. Mä oon kova Pogba-fani FIFA, siis mä tykkään siihen normikortista niinku CM, niin se on loistava. Voi vaan kuvita, kuinka hyvä tää on. Ei tietenkään 99 strengthia, vaan 98 EA trollaa ja sama 98 stamina, mut hei. Kaikkein tosi kova kortti ja mun on pakko valita tää niinku näistä. En oo täällä pelannut vielä, mutta voi vaan niinku kuvitaa, että kuinka sairaan hyvä toi on. Noi linkit vaipa niinku Manu ja ylipäätös Valioliiga ja Ranska. Ai että, loistava start tälle draftille. Ja sitten vaan eka striker ja Will Creek ja Teemu Pukki myöskin. No eiköhän tää Pukki pidä ottaa, totta kai. 84 Inform Pukki, tuskin tulee linkkaamaan, mutta ihan vaan periaatesyistä, niin Pukki valittu. Ja sitten Camia ja Özil Screen Boostella 93. Vaikka tuolla nämä boostit ei ole siltikään mitenkään hirveän spessu, että niinku 80 pace shooting, vaan 200 weak foot, tai ei siltikään niinku niin hirveästi nappaa. Sitten meillä on täällä Isko, mutta Iskokin aika keskiverto. Otetaan nyt Özil näistä, mutta siis en tiedä. Haluanko edes peluttaa avauksessa? Mutta sitten tänne, okei, ei mikään ehkä ihan niinku älytön startti. Meillä alkoi hyvin niinku toi Pogba, mutta sitten sen jälkeen tuulet päivät on vähän niin. Otetaan Gabriel Jesus. Vaan tää 81 rated kortti, mutta tää on silti edelleen ihan toimiva pelaaja. Mitä se väli tulee pelattua, niin se toimii siltikin. Ja sitten Toty Kanté, noni. No nyt menee paremmin. Se huikea linkki Pogba, huikea keskikenttä. Et Pogba ja Kanté samassa keskikentässä niinku sillä vaan, tai niinku niillä kahdella vaan niinku dominoi pelejä. Ja sitten, Team of the Season Boateng Bundesliigasta Frankfurtista. Siirtyy oikeesti nyt Serie A:han, mutta tää on ihan mielenkiintoinen kortti. Toki tosi heikko stamina, että mä en tiedä onko tää niin hyvä. Tää 88 Milinkovic-Savic on kyllä kaikin puolin parempi, et niinku täällä on 91 stamina, tää on pidempi, tupla 4 tähden, mikä Boatengilla oli, sillä oli tupla 4 tähden myöskin, mut Milinkovic-Savic on parempi, valitaan se, ja swapataan noita, tulee plus 9. Kemistriä, sitten LBtä seuraavaksi, ja Nonrepella valitaan tää kaveri, koska se on Valioliigaa, niin tarjoaa ainakin sitten varman linkin tonne Kanteen, ja eka toppari tästä näin. Hei, come on, miksi vaan Nonre-toppareita ja laitapakkeja, niinku mikä juttu tää nyt on? Niinku puolustus on tärkeä osa draftia ja tähän mennessä aika heikkoa settiä. Ehkä tähän tulee joku kunnon toppari sitten, joku metapelaaja. Team of the Season Benatia on kyllä todella kova. En ole täällä pelannut ehkä maksimissaan kerran, mutta siis kun katsoin statsia, niin medium, high 6'3", pace, dribbling ja defending kaikki kunnossa. Ja piti sanoa pace, defending ja physical, eikä pace, dribbling ja defending, mutta siis no on dribblingin kyllä hyvä toppariksi, ettei se mikään vale ole siis, mutta 99 strength ja linkkaa Milinkovic-Savicin, ei mikään paras linkki, mutta tohon vaan Serie A on RP, niin kaikki on siskakemillä noin Serie A kolmikko, niin kuin olisi sit, ja se on ihan fine, että kyllä silläkin pärjää, joten joo, totta kai valitsi sen Benatian. Niin huikeet statsit, ja kukas tulee RPksi, vaikka normi Florenzikin kelpaisi, mutta ei ole ollenkaan Serie A:ta. Tuon Vidalia, Mousesia, Fernandesia, mitäs mä näistä nyt haluan, en oikeastaan mitään, ja tuossa on toi Marokko ja Serbia, niin näistä ei kyllä kukaan linkkaa mitenkään. Otetaan sit vaikka Victor Moses, koska se on Valioliigaa, niin hei, ihan vaan jos sattuu tarvitsemaan. Sitten Veskaa, Team of the Season, De Gea ehdottomasti. Oli meillä viime draftissakin, mutta en mä tähän kyllästy, niin kuin miten voisi De Gea Veskana kyllästyä, ei oikein mitenkään. Mutta mulle kelpaisi myöskin se Festival of Football Buffon Veskana, niin kun jos se tulisi tähän näin. Katsotaan, tuleeko Buffonia. Ei tuu. Tulee Subasic, Courtois, Rafier, Leno ja Ter Stegen. Eli tässäkään jos Serie A vaihtoehtoa. Tässä on vaan niinku La Ligaa, Valioliigaa, Ranskan liiga. Otetaan sitten Courtois. Korkein rating. Tuskin tarvitse, mulla on De Gea kuitenkin täällä, mutta no, se rating kuitenkin. Meillä on 90 rating, mutta vaan Kemis ehkä kolmonen, että siinä on paljon parannettavaa, että tämä ei ole vielä mitenkään hyvä drafti, että saa nähdä mitä tästäkin tulee. Me tarvitaan kunnon puolustajia lisää. Erik Bailly, se jee saa paljon. Se on hyvä toppari, plus vihreä linkki De Geaan ja Pogbankin linkkaa. Tämä on muuten tosi kova. Vielä parempi osuus se Festival of Football Roho kyllä kieltämättä, se on loistava toppari, mutta Baillysta en myöskään valita. Eli Bailly tosta noin se avaukseen, se on suoraan plus 6 kemia ja niin kuin selkeästi vaan parempi kortti. Ja Azpilicueta, Rodriguezia tarjoaa kyllä joo.
Mä voisin vaihtaa puoliakin periaatteessa, tosiaan ei meillä kyllä valioliiga RP, ei se auttaisi se puolien vaihto vielä oikeastaan, mutta ainakin tää nyt linkkaa Milinkovic-Savitsi ja Benatia jollain tavalla, mikä on parempi kuin ei mitään. Sitten on Kleinia ja Atspia ja otetaan Rodriguez. Noin, sit kun se laittaa tonne, niin se on +9 kemistä. Nyt on 88 kemi. Se menettelee jo. Pukki toki ei linkkaa mitenkään. Ja on tässä vielä heikkoja kohtia, mutta pikkuhiljaa. Matitsia tulee tänne, siinä olisi Manu-linkkiä, mutta meillä on jo Kantti, joka linkkaa Pogbaa ja Bailly on Fulke. En mä Matitsia siellä niinku tarvitse. Mkhitaryan, Fernandinho. Fernandinho linkkaisi tonne Hesusiin. En tiedä onko tarvetta, mutta otetaan se kuitenkin varmuuden vuoksi. Noin. Ja sitten vaan uutta pelaajaa ja Dembele, Tyson ja kaikki normikortteja Blaise Matuidia tarjoaa. Se olisi linkki Benatiaan, se linkkaisi myöskin itse, myöskin Pogbaan, myöskin. Ja otetaan Matuidi. Vai pitäisi korottaa sen 91 rated korttia. Matuidi boostaisi kemiä tällaisenäänkin, mutta sitten taas Milinkovic-Savic on kyllä parempi. Nää, otetaan Matuidi nyt kuitenkin. Eli se boostaisi tässä kahdella, ei ole vörttiä. Se on yhtä nopea kuin Milinkovic-Savic, mutta muissa häviää niin kuin ylivoimaisesti. Että totta kai Savicin tots olisi ideaali, mutta on tääkin, onko tää nyt tiff vai, onko tää neljäs vai kolmas jäfraimi, kuitenkin siis tääkin on niinku kyllä todella spesiaali keskikenttä. Että se Pogba ja Kante on kyllä ihan sairasta. No niin. Tänne tulee 99 suorassa. Voinko mä kääntää tälle niinku selkäni ja otan Agueron, joka linkkaisi varmasti. Ei. Ei Aguero kyllä niin paljon, vaikka siis olisikin fiksu kemin puolesta, niin kyllä mä haluan 99 suorasin. Meillä oli tää yhdessä draftissa aikaisemminkin, siis löytyykin otsikkona, tai se on niinku otsikkona se suorassa niinku siihen liittyen, niin se jakso on helppo löytää. Mä siinä kyllä voitin draftin, se oli yksi niistä mun voittoputkidraftista, mutta, tai niinku kun nyt on se voittoputki käynnissä, mutta tota noin, niin ei ollut mikään paras tää suores silti, että siis tää oli loistava, mutta niinku silti odotin vielä enemmän, mutta siis on tää kova kortti ja menee käminä ja kärjessä ihan kumpi vaan, niin otetaan se. Ja se valmiiksi jo kärkeen, tuskin pysyy avauksessa, mutta se on kuitenkin samalla kemillä, 4 kemillä, niin on se parempi kuin pukki kuitenkin joka tapauksessa. Ja sitten Stindl, Kimmich, Cheryshev, Deulofeu, en tarvitse mitään. Otetaan Kimmich ratingista takia, ja jos tarvii vaihto CM tai laitapakkia, niin tässä saattaa tarvitakin nimittäin, tää Rodriguez ei nappaa, eikä tämä meidän LB. Meidän laitapakit on kyllä ei kun niin, meillä on Moses. Mä sanoin vissiin aikaisemmin, että meillä ei ole valioliiga RP, mutta meillä on valioliiga RVP, eli mä voisin saada kemia vaihtamalla niitä puolia. Odottakaa, mikä se on? 88 on valmiiksi. Sori, mä nyt teen vähän hitaamman kautta, mutta noin ja noin ja noin. Ei, edelleen se on 88. Ei kun niin Moses, niin tottakai. Nyt se on 91. Joo, tää on tälleen parempi. Ei mikään paras missään nimessä siltikään, mutta mä veikkaan, että joku huuteli tota jo aikaisemmin. Toty Dani Alves tulee tänne. Ei se kyllä linkkaa. Oispa se vielä Juvessa, niin auttaisi erittäin paljon. Mutta kun se on PSG:ssä, niin se on vaan vaihtopela. No, kuitenkin vaihtolaitapakki saatan hyvinkin tarvitakin. Mosesillahan on hyvä. Joo, siellä on weak foot, 4 tähteä kaiket, eikö ookki. Kyllä, se menisi LB:näkin, jos on tarvetta. Mutta en tiedä, onko se parempi kuin Rodriguez. Kuka tulee? Oi. Nyt tarjoillaan. 97 Hazardia, tai sit Griezmannia, Neymaria, Riberia tai Boatengia. Voisi ottaa Screen Boatengia, sitä mä haluankin tässä vaiheessa, ei. Otetaan Eden Hazard, mulla oli viime draftissa tän 99-versio. Se on ehkä pelin paras pelaaja, mutta on melkein sama kortti. No, ei oo kyllä sama kortti, kyllä tässä on niinku selkeästi heikompia, niinku esim. Sillä 99 on 90 strength täällä 83, mutta on silti kova kortti. Ja kun tää on LF, se menee silleen niinku pikkusen off-chem kärjessäkin. Eli jos mä otan Hazardin tonne kärkeen, niin se on +6 chemia. Toi on -1, okei, ei, mutta nyt Hazard on nelo, otetaan enemmän tälleen päin, koska nyt on niinku kutosa seska, tää on sitten niinku parempi, että molemmat on vähän off-cam kuin silleen, että toinen on paljon off-cam ja toinen on niinku full-cam, se on musta parempi tolleen päin. Vielä 3 valintaa ottamatta, Borja Valero, Hyvedes ja Fellainia, Soriano, Corona, en tarvitse, sori vaan, mutta en tarvitse Soriano, otetaan vaikka Hyvedes, tosta noin, ja sitten vielä, 2 valintoa, tänne me saadaan Mbappen. Mutta mä hylkään tämän nyt. Tää on huikea kortti varmasti, voin kuvitella kuinka hyvä. Tää on vissiin paras Mbappen kortti, 97 overall perätti. Mutta jos mä otan tänne, otan Valencian, tää on niin paljon parempi RP kuin mitä toi Moses on. Ja se on myöskin +1 kemia, koska se on RP eikä RVP. Niin mä otan Valencian, avauksen päivittelyä. Noin, eli 97 kemistä 91 rating nytten. Ja vielä viimeisen kerran mennään, ja tänne me saadaan sitten ihan basic-lappuja, Shadovia, Stafilidisia, Dendonkeria, Lajun ja Raheem Sterling. Otetaan Sterling. Noin.
Nyt on draft tehty, meillä on penkillä Pukkia, Suoresia, Matuidia, Fernandinho, Alvesia. Mä subaan heti Suoresin kentälle, otan Özilin pois. Sori nyt vaan Özil, mutta sulle ei riitä. Et ennemmin sut pois kuin Jesusin. Mä käytän Jesusin Cami... en mä tiedä riittääks. Ehkä mä jätän Suoresin Camiksi. Ehkä mä tehän tolleen. Ja sitten... Mikä on Milinkovic-Savicin weak foot? Se on hyvä. Ja jos mä vaihdan noita päittäin, se on -2, joten ei kiitos. Joo, eiköhän tää draft... Tai siis mä vaihdan in-game näitä päittäin jo, kun pistän kuitenkin paussi. Elikkä... Ja mikä Alvesin weak foot? 3 tähteä, mutta tää on niin paljon parempi kuin Ricardo Rodriguez siltikin. Mä otan mieluiten Alvesinkin tonne. Eli mä teen 2 vaihtoa alkuun ja pelaan tällaisella jengillä. Alvesilla on high-low, mä tiedän, mutta se on silti mielenkiintoisempi. Toi pace ja defending kaikki on niin paljon parempaa kuin mitä Rodriguez tarjoaa meille. Ois Kimmichkin vaihtoehto, mutta se on vähän hidas. Mä pelaan enemmän Alvesin, se on mielenkiintoisempi pelaaja yksinkertaisesti. Mut joo, nyt vaan mielellään Fulkemi, kun valitsen managerin, olisi jees, jos tulisi joku kunnon manageri ja sieltä hän tulee. No ei mitään ideaaleja, en tiedä, ei saada vissiin Fulkemia kyllä. Boostaako yksikään yhdelläkään? Ei herra jestas, mitä manageria jälleen kerran, mikään ei auta. Mä otan ton Reo Bronssi manageri sitten tästä näin. En vittis koittaa lausua nimeä, mut kuitenkin. 88 on sitten squad rating, joo. Taas kerran Kemi kusi pikkusen. Mut hyvä drafti tää on, varsinkin kun tekee pari vaihtoa, tää on erittäin hyvä drafti. Et kovat topparit, kova veska. Laitapakitkin on aika jees, Alves toki LBn ei mikään paras, mut menettelee varmasti keskikenttä Milinkovic, Savic, Pogba, Kante, eliitti ja hyökkäys Hazard, Jesus ja Suarez toimii joka päivä. Vielä nopea instructionit, eli laitapakit tosissaankin stay back while attacking, CMT stay back while attacking, niin ikään, ja sitten Cammy stay forward, hyökkäät get in behind ja press backline tuolta vielä, noin. Tavoitteena olisi voittaa 5 draftiputkeen. En tiedä pystynkö enää niinku, pystynkö pitämään voittoputkeen yllä, mutta totta kai yritän ainakin parhaani. Ja lähdetäänkö seuraavaksi tsiikaamaan, että miten niissä peleissä oikein käy. Ja päivän ehkä vastustajan tulisi tässä 4-2-2-2, niin löytyi Icardin PTGtä, Dybalaa, Pjanic ja pieni Serie A-linkki siinä. Sitten oli vähän Laliikaa ja enemmän valioliiga vielä oli Marcelo, onko tämä nyt Inform Nacho vai onko väärä? Moreno, Courtois, Matic, Kanein, Toty, Eriksen sekä synttäri Azpilicueta kuitenkin. Ihan ok food drafti toi Formation, mä en tiedä onko se mikä paras draftissa, koska mun mielestä noi Camit on niinku tossa formassa enemmän laitureita. Et esimerkiksi joku toi Cami Dybala on kyllä tosi kova tohon formassa, vaikkapa Eriksen, vaikka se onkin tossa oikee Cam, se käytännössä pelaa niinku RM, ja onko se siellä niinku ideaali, niin ei mun mielestä. Ja just tekee toi formassa vähän heikko drafti, et kun yleensä niinku aika moni Cami on kuitenkin sellainen niinku hidas kautta, niin kun semmonen 80-peiskä ei ole laiturissa mitenkään nopea kuitenkaan, niin toi on hyvä forma pelissä mun mielestä, mutta draftissa heikko, koska se on vaikea koota niinku kunnon draftia oikeilla pelaajilla. Mutta joka tapauksessa tää peli nopeasti ohi, toi niinku luovutti jo parin maalin jälkeen, että toikin totesi, että ei forma natsaa ja ei pärjännyt siitä Hazardille ja kumppaneille, ja siitä sitten heti helppo eka voitto. Ja mennäänkin tokalla kierroksella, toka vastuutta tulee sitten tässä ihan juuri, elikkä sieltä saapuupi. Paljon parempi tiimi, 4-3-3-5 on Once to Watch Neymaria, sitten on Marcelo, Modricia, Rakiticia, Team of the Season Messi tuossa CFnä, aivan loistava paikka sille, Man of the Match Bale, huikea kortti, Tots Kevini, CDM, okei, Walker, Vertonghen, Loris sekä RPN taitaa olla toi Villarrealin kaveri Mario Gaspar. Ja jatkettiin tästä oikeastaan siihen, mihin me mietin viime pelissä, eli niin kuin lisää tehtyä maaleja, ei niinkään päästettyä, eli Jesus on ekana läpi ja chippaa sitten, että chippaa erittäin tiikisti pallon maaliin ja tilanne 1-0, nopea startti, että 3,5 min saa pelattu ja 1-0, ei pahemmin valittamista siinä. Ja ei siinä muuta kuin uutta hyökkäystä rakentamaan ja tässä sitten Jesus ja kumppanit juoni, niin oikeastaan toi sai pallon, kun mä nopeasti ristän sen takaisin. Ja vaikka meillä oli ihan normi 81 Jesus, niin siltikin, vaikka siinä oli vierellä 99 Hazard sekä toi 99 Suores, niin sitä huolimatta Jesus melkeinpä niinku varasti show niiltä, että se oli aivan huikea kortti, että niinku mä puhunkin tuossa draftia tehdessä, että edelleenkin toi 81 Jesus on täysin relevantti, mun niinku tänkin päivän melkeinpä niinku metassa käytännössä, ainakin niinku draftissa se toimii erittäin hyvin, että niinku 79 shooting on niinku valetta, se viimeistelee tyyliin kaiken mun mielestä, se on nopea, huikea dribla, mä en tiedä mikä siinä on, mutta toi kortti on vaan tän vuoden niinku yksi ylivoimaisimmista pelaajista, ihan helposti, että se vaan niinku pelaa paljon paremmin kuin mitä sen statsit sanoi. Totta kai 99 suorassa oli Caminä huikea ja toi Hazard oli loistava kärjessä, mutta Jesus oli vähintäänkin yhtä hyvä kuin ne oikeastaan ja niinku vakuutti tosi hyvin. Otettiin tokastakin pelistä nopea rage quit 4-0 tilanteessa, että niinku 2 ekaa peliä erittäin helppoja. Edetään välierä, menossa siellä vastas 4-4-2. Festival Football-kortteja Mandanda, Kevin, Marcelo sekä Mbappe. Sitten on Kante Man of the Match ja on Suoresia.
Mertens ja Douglas Costa Umtiti, Team of the Season Thiago Silva ja RP:nä on sitten LB Alex Telles. Vähän niin ja näin tiimi, hyviä pelaajia paikkapaikoja, mutta vaan 82 chemistry on kuitenkin aikas heikonlainen ja meidänkin sitten johtoon tästä pilkulla ja sen jälkeen sitten 2-0 maalia odotellessa Pogba tässä pallossa. Toi Pogba oli silti tämän draftin ehkä paras pelaaja, 94 Pogba, paras Pogba-kortti mitä on koko pelissä, aivan fantastinen. Maksaa myöskin ihan törkeästi, haluaisin nostaa, mutta se hinta on pieni probleema, joku 1,5 miljoonaa maksoinkin myös, kun tsekkasin sen hinnan, ja se on kyllä liikaa. En ole valmis niin paljon pistämään Pogbaan kuitenkaan, kun vastaavan tapaisia kortteja saa kuitenkin halvemmallakin. Ei ehkä ihan yhtä hyviä, mutta kuitenkin loistavia kortteja niin ikään, mutta jos teillä on varaa tuohon Pogbaan tästä sen draftissa, niin suosittelen kyllä erittäin lämpimästi. Toimii CM:nä ja varmasti myöskin Caminä ja näin. Ja muutenkin meidän drafti oli erittäin hyvä, että niin kuin näyttää aika helppoja pelejä, että ollaan tässä menossa kohti finaalia, eli tässä tulee 4-0, Jesus hakee paikkaa, ja jälleen kerran upea loadrive viimeistely, se vaan niinku laittaa kaiken verkon perukoille, ja ton maalin jälkeen mä nyt, se peli päättyi 4-0, ei tullut mitään retskuittia, mitä voi toi vaan niinku pelas loppuun asti, mutta ei vaan pärjännyt. Eli mä päästin tämmösen 0 maalia tehnyt vissiin, 10 maalia, kun se oli sitten, katsotaan tästä nopeasti, näkyy se ihan kohta, eli joo, 10 maalia tehtynä, 0 päästettyä ja finaali edetään. Finaalivastuja tulee tässä, 3-4-1-2 on Pogba ja Lukaku kova. Manu kaksikko, niin ikään Sanchezia löytyy. Kante, Aubameyangia, Fernandinhoa, Walkeria, Christensen, Kolasinatsin topparikortti, Otamendi sekä Loris. Kova valioliikatiimi, paljon huikeita spessukortteja. Ja toi meneekin johton. En taaskaan voita draftia ainakaan päästämättä maalia, eli tosta multa huono purku, siitä sitten Pogba pääsee hyvälle tontille ja kaunis on viimeistely. Sieltä tulee myöskin dabit sitten, kuinkas muuta. Toki Pogballe sopii vähän jopa dab, niin en mä jaksa liikaa valittaa, mutta kuitenkin, kun mun aika tässä ottaa tästä seuraavasta hyökkäyksestä, totta kai mä myöskin dabbään takaisin. Elikkä Jesus pallossa, hakee tonttia, ei kuitenkaan löydä, mutta toi syöttää suoraan mulle takaisin siitä Milinkovic Savitsille. Savits sitten löytää paikan, ampuu tolpaa eden sitten pistää riparit tyhjiin ja näin. Dabit takaisin, dabbait mua vastaan, mä dabbään takaisin, aina kun vaan muistan ainakin. Ja sitten onkin meidän aika mennä johtoon, nimittäin tästä lähtee uusi hyökkäys, ja jälleen kerran tää Belgian poika kuljettelee sitten Suores Jesusille, Jesus, ja siitä harhauttaa tuon viimeisenkin pelaajan voimalla oikeeseen yläpörsään, näin se vaan toimii, kun Jesus on siellä kärjessä. Ja seuraavaksi sitten 3-1 maali, jälleen kerran lähdetään tätä alakerran kautta rakentamaan. Suores oli hyvä linkki niin kuin meidän keskikentän ja hyökkäyksen välillä, eden on läpi. Ei saa kukaan kiinni, voimalla vetoja, 3-1 sen vasemman tolpan juureen. Menee se viimeistely ja entistä selkeämpi johtoasema tulee tässä, kun seuraavaksi nähdään sitten jo 4-1 maali, eli tästä Jesus jälleen kerran pallossa. Suoreskin tekee liikettä paljon kuitenkin Pogballe, Pogba ottaa tyhjät pois takaisin Jesusille, takaisin Pogballe, Suores, Pogba, nättiä syöttelyä, jonka jälkeen Pogba viimeistelee varmasti ja nyt on sitten myöskin Pogban aika däpätä. Sieltä tulee paussipyyntö, ei kuitenkaan luovuta, vaan jatkaa pelit, se tekee toisen maalinkin, eli ainakin pari maalia päästetään tässäkin draftissa, että en pystynyt nollia pitämään ihan loppuasti, mikä on totta kai harmi juttu, eli sieltä Pogba suojailee hyvin, toi pääsee jo boksiin, sieltä tulee keskitys, Tehea nappaa sen, mutta ripareissa sitten poimimassa tyhjiin Aubameyang. Ehkä Tehealtakin pieni virhearviointi toi tossa noin, että antoi aika helpon paikan. Mutta sitten on taas mun aika, eli 5-2 maali ihan ekan puolella loppuun Suores Jesusille. Jesus löytää paikkaa, Finesse menee verkon perukoille. Ja kun mennään puoleen aika tauolle, niin kesken kaiken siinä, kun mennään statsia tsiigaille, niin toi päättää, että hei, nyt riittää, ja you lost your connection to your opponent. Elikkä, tämä on meidän 5. Full Draft voittoputke, 20 peliä voitettuna putkeen. Aivan mahtavaa. Nyt sujuu niinku draftit myöskin, ja se on totta kai kiva juttu, että kun joku kommentoi tossa mulle, ennen kuin alkoi tämä voittoputki, mä en osaa niinku paljon drafteja ollenkaan, niin no, ihan rauha siellä kommenteissa. Kuitenkin, mennään avaan ne palkintopaketit sitten vielä. Eli joo, sellainen full draft sitten tällä kertaa. Tiimi oli erittäin kova, tosissaan inkei. Mä tein pari muutosta, eli otin tosta Suoresia Camiksi ja laitoin Alvesin Totyn LB:ksi. Ja sitten mä vaihdoin vielä tolleen päin. Tää oli meidän in-game-jengi ja toimi kyllä tosi hyvin. Benatian Tots oli loistava toppari. Ja Bayi myöskin hoiti hommansa, ei mitään valitettavaa. Road 100 Foodraff-voittoa etenee hyvin, eli meillä on nyt 94 voittoa. Se on ihan jees, 210 yritystä. Best team score 193 ja näin poispäin. Maaleja on tehnyt tosi paljon, mutta myöskin päästänyt vähän liikaa, mutta
Tänään kuitenkin tehtiin joka pelissä enemmän kuin päästettiin, niin se riittää voittoa. Tästä tulee palkinnot ja me saadaan täältä sitten 50 kompakki ja 5 kompakki. Okei, kelpaa. Mulla olisi myöskin käynyt Recode-paketit, mitä niistä, mä en yleensä tykkää, mutta niistä tuli kuitenkin viimeisissä 2 kun on voittanut, sain molemmista Recode-packin, tai 2 Recode-packia siis, mutta kuitenkin. Ekalla kerralla tuli toi Discard Informi, tokalla kerralla Screen Benzema, niin tota noin, niin. Mutta katsotaan mitä käy 50 kompakista. Ekana kuitenkin toi Code-packi totta kai tosta auki vaan, eli tästä lähtee, tuleeko täältä mitään, let's go, ja ei tauluja, okei, joten voidaanpa sitten skipata, mut please, ei tosta 50 kompakista jotain hyvää olisi, jees. Jees, koska siellä kuitenkin on edelleen vielä tätä kuvattaessa, niin ne kaikki, niin, tai siis niin kuin tosi paljon eri spessukortteja paketissa. Kyllä mä odotan niin kuin tavallaan melkeinpä spessuflaria, että kerran niin kuin Recode-paketissa on tullut tota spessuflaria useamman kerran, niin kai nyt sen tämä 50 kopakista voi viimeksi tosin tullut mitään, vaikka avasinkin silloin, kun oli myöskin näitä informeja ja Team of the Group teitä siellä vastaavia paketeissa, mutta ehkä toinen kerta toden sanoa, eli tästä lähtee, come on, EA, please! Nyt joku kunnon kortti, vaikka Team of the Group States Ronaldo, se kelpaisi aika hyvin kieltämättä. Otetaan tosta vaikkapa nenäpaketilla, tuoko nenäpäkki meille onnea, come on, kai se tuo, taulut on pakko olla. Ei, siis tän niinku futispromon aikaan tää on kyllä tosi heikko, kun se on niinku niin paljon niitä spessukortteja, että 50 kompakista paras on William Jose, tänkö takia me voitin niinku draftiin. Viime draftissa tuli niinku loistavasti, se Benzema myi joku 70, plus 70k tuli niinku kunnolla voittoa. Mut nyt voitan draftin Codepackista ei taulua, 50 Codepackista ei taulua niinkään. William Jose on meidän paras, tähänkö pitää tyytyä? No niin, kai sit, mut en kyllä mitenkään kovinkaan iloinen tämän jälkeen. No William Jose, Iborra ja Ruiz on meidän parhaat päät ratinginsä puolesta. Joku Ruizkin myy 1,2 tonnia ehkä, yli 2 tonnia, koska se on SPC-takia relevantti. Okei, mä listaan tuon, mutta ei tää nyt ollut sitä, mitä mä kuitenkaan hain ihan täysin, että voi. Nyt tuli kyllä isona pettymyksenä, että pelasin hyvin, mutta palkinnot ei oo gameplay mukaiset, ei sitten millään. Myykö kiinni? Näistä olisin tää jotain pikkuhiluja nytten. Ehkä just pystyn tekemään voittoa, kiitos sen takia, että osa noista myy, mutta aika tiukoille menee. Toki pitää laskea myöskin, että match coinsia tulee ihan mukavasti, kun voitin draftin, mutta siitä huolimatta, niin ei tää nyt mikään ihan perfekto suoritus ollut tai kaukana siitä. Camacho, sittenkin pari tonnia pit. Okei, saa näistä jotain, mutta enemmän odotin. Että on tää vähän pettymys, tai ei niin vähän, eikä Gonalons. Myydään nyt tääkin kerran, parempi se on myydä kuin discardaa kuitenkin. Jos sit taas vähän enemmän, niin aina se on kuitenkin pikkusen enemmän. No shit. Vaikka tietysti mulla coinsseja on jo valmiiksi, mutta ei niitä voi koskaan olla liikaa, eihän. Ja tosta vielä viimeinen, ja noin mä discardaan, mutta mä noin A-Duplicate klubiin. Ja tällainen draft tällä kertaa. Tosissaan gameplay oli hyvää, tehtiin hyvä drafti, kaikki meni putkeen, mutta sitten palkinnot kusas tällä kertaa tämän jakson osittain, että odotin jotain hyvää, mutta ei tällä kertaa. No viimeksi kävi hyvä tuuri, tällä kertaa ei, joten ei kai siinä sen kummallisempaa. Jos sä pidit tästä videosta, droppaa ihmeestä tämän videon tykkäys, tilaa mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä versio koko Food Draft soittolista sekä pari muuta videoa, mitä sä oot niinikään tsekataan, klikata. Seuraamaan myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkit on videon kuvauksessa alhaalla, se ois moro!